ajoneuvostolla ratikalla tohon noin ja mennä tonne ja en tiedä, mutta aika pitkä matka on. Tulee joku niin... Asuminen homma pitää. Mitä? Tulee aika valosaa tuolla päin. Joo. En tiedä, pitääkö siihen käydä vaan jääkyytiin. Eikä ne mitään muuta kuin nuhtelee vähän tuolla. Puhun vaan suomea, ei ymmärrä mistään mitään. Tässä me käydään sellainen punaisen linjan päättärilläkin vielä tänne. Προσοχή παρακαλώ. Σας ενημερώνουμε ότι στο σταθμό Απελόκηπη ο ανελκυστήρας που οδηγεί από το επίπεδο διακίνησης επιβατών στο επίπεδο της οδού είναι προσωρινά εκτός λειτουργίας. Ευχαριστώ. May I have your attention please? We inform that in Apellokipi station, the lift that leads from the concourse level to the street level is temporarily out of order. Thank you. Tääkin kohtuu kovaa muuta kyllä. No. Tämmönen. Tuosta ei lähde päivä. Vähän Mikä ei voitu Pariisin metron kaltereita kyllä. Siellä on joku autio ja... Missä on poikkeavaa toimintaa? Parolan nummi. Oho. Mites siellä kävi? Mikä jotakin mutiin? Panssarikoulusta ihan asiaa. Panssarien resiliukselle pursin taisteluharjoitus aiheuttaa poikkeuksellista melua yöaikaan. Ihan normi toiminta. PS luki 268. Joo. Panssarivaunuja ja ampumamelua voi kuulla myös ilta- ja yöaikaan. Siellä niin pääsee vähän lähtemään. No. Se on aika mielenkiintoinen nimi. Tyyppikös on ihan tuommoisen näkemättä nimeä. Sukunimi on Pompa. No. Se on vielä niinku kirjoittaa on ja Vähän kuin Suomen heinäkuussa. Teatteri ja kirkko.